Tänään mennään käymään täällä. Mikäs Sami paikka tää on? Mikä paikka tää on? Tää on Huahine Passion. Eli mitä siellä tapahtuu? No, varmaan rommia. Maistellaan ehkä rommia. Rommin suojelija Tiki. Jännittääkö? Jännittää. Kohta mennään sisälle. Odotellaan vähän kavereita, jotka on myöhässä. Mangostaan. Niin sä et saanut kuvata sitä naista, mutta saa kuvata. Joo. Se ei halua olla niin. Right. Delice. Delight. Parce que Yannis, on les envoie ici. Pink. It's okay? Pink. Sweet and Yes. Sami. Mitä haluaisin kuvata? Huahine juoma. Kuvailepa sitä. Tämä on hedelmäinen pommi. Tämä on hyvä. 18%. Mitäs tää on? Siinä on sekoitus huohineen ja hedelmiä. Jatkoon. Eli tässä on nyt banaanilikööri 55 volttia. Sorry. You. Ensin reaktio. Jatkoon. Ei maistu kyllä, että olisi 55. Tuollainen makee. Olisiko se banaani? Ja tää on sitruuna. 18%. Oh, tää on tosi hyvä. Onks ne kaikki hyviä? Oh. Mikä on paras? Eikä se banaana oli kyllä tosi hyvä. Tää on hyvä. Merci. Manuja. Manuja. Oh, sorry. Manuja. Sami. Uusi. Jatkoon. No. Aika mieto. Ei kyllä. Brandi huohine. Kuvaile sitä. Tämä maistuu tosi paljon vaan viinalle. Se tuoksuu hyvältä. No niin, rommin maistelut on tehty nää. Mikä oli Sami suosikki? No, mulle niinku itselläni henkilökohtainen suosikki on toi rommin maku. Mä en ihan hirveesti noista makurommeja. Siinä on kauhean määrä sokeria vaan lisää. Täällä Huahineella ne ei tee sitä varsinaista rommia, ne vaan maustaa niitä noilla eri hedelmillä ja marjoilla ja jutuilla. Jutuilla. No, se oli ihan kiva se kahvikookosrommi oli musta kiva. Mä tuli banaani oli, niin se maistui ehkä vähän enemmän sellaiselle toffeelle. Mutta ne ei ollut siis kylmiä, mikä oli aika erikoista. Me ollaan käyty. Niin, se oli kyllä erikoista. Sitten se äijä vaan, kun sä tilasit se, niin sitten se pullotti sen suoraan sieltä sammiosta. Ja mä nyt ihan sata varmaa, että se mitä sä maistoit oli ihan samanmakusta kuin mitä se sitten pullotti sulle siellä. Jonka se myy sulle sen niin. Pullon. Se on aina helppo myydä, jos turisti lähtee niin, pois, mutta niin. Me ei lähetä. Niin. Me voidaan palata. Mutta, me voidaan mennä niin. Valittaa. No, se on varmaan ihan hyvin. Tällä kertaa me ei ostettu mitään. Kaverit osti niin paljon, niin me oltiin vaan ilmaisena. Ja me näin vähän niin kuin sluipattiin pois. Välillä niinkin päin. Joo, mutta ihan se on kiva paikka. Niin on. No. Että jos olette Huahineella, niin Huahine Passion.